Kissa ja koira leikkivät sademetsässä littaa. Hihi, et saa minua kiinni. Ei mene aikaankaan, kun olet hallussani. Kissa ja koira alkoivat vajuta suohon. Heidän altaan nousi krokotiili. Apua! Kissa ja koira pelästyivät. Krokotiili kuivalihaa. Nam nam. Eihän sinulla ole edes mikroa. Jos ei ole mikroa, niin tulivuoreen sitten. Krokotiili meni äkkiä takaisin suun alle piiloon. Sitten leijona meni kotiinsa. Sitten kissa ja koira menivät leikkimään takaisin littaa. Seuraavana aamuna kissa ja koira leikkivät piilosta. Sitten heille alkoi tulla nälkä. Yhtäkkiä leijona pomppasi puun takaa. Apua! Kissa ja koira säikähti. Älkää tuotta pelästykö. Haluatteko tulla minulle syömään? Kyllä, kiitos. Mitä syödään? Hedelmiä tietenkin. Ja jälkiruoaksi on heinäsilkkuja. Miau! Ne ovat minun suurta herkkuani. Minusta ne ovat turhan pieniä ötököitä, mutta voin syödä tällä kerralla. Kaikkien vatsat olivat täynnä ja ystävykset alkoivat pelata kertotaulupeliä. Koira oli haka pelaamaan. Se voitti joka kerta. Olen opetellut kaikki kertotaulut jo vuosi sitten. Ne kannattaa osata. Voi sitten kaupassa laskea, mitä tavarat maksavat. Pelien jälkeen kaikki lähtivät leijonan monsterilla kotiin ja nukkuivat hyvin aamuun asti. Olipa kerran viidakko, jossa asui jänis, lammas, leijona ja siili. Tuli aamu ja jänis etsi vettä. Tiedättekö, missä olisi vettä? Sitten lammas tallusteli paikalle. Ai, etsitkö vettä? Kyllä vain. Jos etsit vettä, käypä rannalla. Kiitos neuvosta. Käynpä sitten rannalla. Sitten leijona tuli. Tiedättekö, missä jänis on? Katsokaa, kun leikimme piilossa. Hän lähti rannalle juomaan. Voi ei! Eksyin! En tiedä minne mennä. Jutuin lentohiekkaan. Apua! Apua! Minulle tulikin nälkä ja haluan jänispaistia. Nom nom! Missä se jänis on? Hei leijona, mitä puuhailet? Etsin jänistä. Minäkin etsin ystäväni jänistä. Joo, etsitään vaan yhdessä. Minä aion syödä sen. Et syö! Hän on minun paras ystäväni. Siili ja leijona etsivät jänistä kauan. Tuli ilta. Ja he löysivät jäniksen. Leijona tuli järkiinsä eikä syönyt jänistä. Niinpä heistä tuli kolmistaan hyvät ystävät. Meidän esityksemme nimi on Kelmiaasi.
Pingviini oli kutsunut pandan kylään. Tehdään ruokaa. Tehdään vain. Mitä ruokaa tekisimme? Vaikkapa kalapammukeittoa. Hyvä idea. Pingviini keitti keiton. Kun keitto oli syöty, joku koputti oveen. Siellähän onkin jänis. Astuin aasin ansaan ja minun jalkani on murtunut. Aasin ansia on joka puolella. Voi, pitää äkkiä kutsua ambulanssi. Aasin pitää saada taas kerran rangaistus. Minä voin hakea ambulanssin. Lähden heti juoksemaan. Panda juoksi, minkä jaloistaan pääsi. Niin sairaalaanhoitaja koira tuli ja jänis sai sieltä apua jalkaansa. Kiitos paljon. Niinhän ystävät tekevät. Meidän pitää antaa Aasille rangaistus. Pyydetään poliisi paikalle. Niin, Aasin pitää saada rangaistus. Ja niin Panda lähti hakemaan poliisit. Mikä hätänä? Jänikseltä murtui jalka. Kuka tämä teki? Oliko se koira? En se minä ollut. Se oli panda. En se minä ollut, se oli pingviini. En se minä ollut. Se oli Aasi. Apua! En minä ole tehnyt mitään! Nyt sinä Kelmi pääset vankilaan, nyt pääset pitkään aikaan pois. Ja niin Aasi joutui vankilaan. Aasi on ollut jo vuoden vankilassa. Hän pääsee tänään pois.